Kuusen pihkaa käyttää kosmetiikka- ja lääketeollisuus. Ja kun pihkaa lähdetään täältä maastosta hakemaan, niin me valitaan sellaisia kuusia, joissa paksuus on vähintään 20 senttimetriä. Pihka on kahdenlaista, eli aktiivi- ja passiivipihkaa. Ja passiivipihkaa täällä näkyykin täällä puun rungoissa. Ne on tulleet siitä ihan luontaisten vioitusten kautta. Eli siellä on voinut joko fysiologinen vioitus, tuulimyrsky tai metsäkone, tai sitten luonnoneläimet, kuten hirvi käy syömässä kuusen runkoa ja kaarnaa, niin silloin tulee tällainen luontainen vioitus puuhun. Ja puu lähtee suojaamaan sitä pintaa, haavapintaa sillä, että se valuttaa siihen pihkaa, joka estää mikrobien pääsyn puuhun. Mutta tänään me tehdään aktiivipihka viillot tänne puuhun, eli vahingoitetaan puuta suoraan tällaisella kalaruotokuvioviilloilla. Ja lähdetään sieltä sitten aktivoimaan sitä puun pihkan tuottoa. Eli pihka lähtee ensin aktivoitumaan pihkatiehyistä kuoren osalta, sen jälkeen sitten lähtee sinne jälsinilaosaan ja sen jälkeen puuosaan. Eli koko kuusi käytännössä sisältää pihkatiehyitä, mutta ne on siellä lepotilassa ennen kuin saadaan aktivoitua se tämmöisen haavoittamisen kautta sitten se pihkan tuotto. Pihkan aktiivivalutuskuvion tekeminen aloitetaan sillä, että otetaan tästä kuorimaraudalla vähän kaarnaa pois, eli aktivoidaan sillä jo sillä kaarnan vioituksella sitä pihkatiehyyden syntymistä. Ihan kevyesti voidaan ottaa, tai tarvitse ottaa kuin pintaosasta tästä. Ja samalla saadaan sitten silotettua tätä rakennetta silleen, että tähän on helppo tehdä se kuvio. Pihkan talteenottoon tarvitaan maanomistajan lupa. Pihka on eteeristen öljyjen ja hartsien seos, jota havupuu erittää suojatakseen haavapintoja. Pihkan valutukseen valitaan vähintään rungonhalkaisijaltaan 20 cm levyinen puu. Pihkaa voidaan valuttaa kaikista havupuista. Kuusen pihka on käytetyin ja sen terveysvaikutuksia on todennettu. Pihka jaetaan fysiologiseen, patologiseen ja sydänpuupihkaan. Fysiologinen pihka syntyy välittömästi puun vaurioituessa tai sitä vaurioitettaessa. Aktiivivalutuskuvio kannattaa tehdä puun oikealle tai oikeastaan tänne niin kuin etelän puolelle, joka on lämpimämpi siinä vaiheessa, kun se pihka alkaa valumaan. Ja pihkan valunta vaatiikin yli 15 asteen lämpötilan, jotta se pystyy sieltä hyvin sitten sen valunnan toteuttamaan. Kuvion tekemiseen käytetään puukkoa tai sitten tällaista yleistyökalua. Ja mä lähden nyt tekemään sitä viiltokuviota siihen.
Vaurioittamisen jälkeen patologista pihkaa saadaan pihkatiehyistä ja kuoresta noin 3-4 viikkoa vaurioittamisen jälkeen. Sydänpuupihka muodostuu sydänpuun eli puun rungon sisimmän osan kehittyessä. Pihkaa kerätään joko passiivi- tai aktiivipihkana. Passiivipihka on puun runkoon luontaisesti vioittumista valunutta ja kovettunutta pihkaa. Aktiivipihkaa kerätään haavoittamalla puun runkoa niin sanotulla kalanruotomenetelmällä. Kun kalanruotokuvio on tehty, niin tänne sitten asetellaan keruuastia ja minulla on tässä valittuna tämmöinen metallinen puuhun kiinnitettävä keruukoura, jolla sitten on tarkoitus se puusta valuva pihka ottaa talteen. Tässäkään ei tarvi olla kauhean syvälle porattava ruuvi, koska ei haluta sitä puuta sieltä varsinaisesti vahingoittaa. Tärkeää on, että täällä tämä pinta, reunapinta tulee runkoa vasten, jotta se valuva pihka ei valu ohi tästä astiasta, vaan se valuu nimenomaan nyt tähän meidän keruastiaan. Pihkan valumisnopeuteen vaikuttaa lämpötila. Alle 15 asteen lämpötiloissa pihkan valuminen heikkenee ja lämpötilojen laskiessa alle 10 asteen valunta loppuu kokonaan. Kuusesta pihkaa saadaan valutuskaudella optimissaan noin 100 grammaa per puu. Mänty tuottaa hieman enemmän. Pihkaa uutetaan myös kuoresta ja puuaineksista erilaisilla uuttomenetelmillä, jotka perustuvat paineeseen ja uuttoaineen liuotuskykyyn. Pihkaa käytetään ihmisille kosmeettisissa ja lääkevalmisteissa sekä ravintolisissa rehun osalta eläimille. Sen jälkeen me voidaan suojata tämä pinta joko tällaisella muovisella puun runkoa myöten kiinnitettävällä muovisuojalla, joka suojaa myös tätä rakennetta ja myös sitten valuntakohtaa vesisateelta ja roskilta. Ja tämä on kätevä kiinnittää tänne joko tuolla akkuporakoneella tai nitojalla. Ja noin saadaan sitten suoja sateelta ja roskilta ja myös sitten tuommoinen lämmittävä kaulus, joka lisää sitä pihkan valuvuutta.